Päivitys 29.2. helmikuuta. Terveiset mun viholliselle, ennen kaikkea Turun poliisille, joka on kiristänyt ja painostanut mun perheet. Tiesin, että tulee tänään tapahtumaan. Pieni varoituksen sana. Te ootte tehnyt vihollisen väärästä tyypistä ja se maksaa teille vitun kalliisti tällä kertaa. Muistaakseni kaikki, kun mä julkaisin tätä video sosmediassa, muistaakseni kaikki oikeudenkäynnit, jotka te nosti hävisitte mua vastaan. Kannattais muistaa, ja tällä kertaa se ei ole enää tuhansia euroja, mitä mä vaadin Turun kaupungilta. Tällä kertaa se on miljoonia. Mä just juttelin mun juristien kanssa puhelimessa. Tällä kertaa se on 2 miljoonaa euroa puhtaana käteen oikeudessa. Te saatana kusipää kyrväluutkuttajat hävitte jutun mua vastaan. Terveys Turun kaupungilla. Muistaakseni kun mulla asianajaja Pekka Liuksila ja te hävisitte jutut nolosti mua vastaan. Sekin vitun vasemmistolaiset kommunistit, haistakaa vittu, siinä on teille vastaus. Saatana kullilutkuttajat vittu. Vittu, näette kuka tää oikeudenkäynnin voittaa. Te luulette, että te voitte estää mua ja tehdä jotain mun elämällä, vahingoittaa sitä, kiristää, painostaa mun perhet, kaikki mun lähimpi. Yksi juttu, te ette pysty mulle mitään. Ja mä sanon yhden jutun, te ette pysty hiljentämään mua, te ette pysty vaientamaan mua, te ette pysty tekemään mun itse asiassa vittuukaan yhtään mitään. Ja siinä on totuus. Ja yksi toinen juttu. Mitä enemmän tästä tulee painostusta mua kohtaan, niin yksi juttu. Mä en luovu mun oikeudenkäynneistä, en vaikka mikä olis. Niin ei tuu tapahtumaan. Mä en luovu mun oikeudenkäynneistä. Te kytät Turun kaupungin ja Suomen valtio tehdä musta vihollisen, valtiovihollisen. Okei, selvä. Te tuutte näkee. Teitä odottaa nöyrä tappio. Kaikki teit mun vihollisia. Juuri niin kuin silloin, kun mulla oli Riikka Nyström ja Pekka Liuksila mun asianajaja, niin no, tää kertaa mun Tures on lakifirma, Turun kaupungin yksi parhaimpia, myös rikosalan juristeja. Asianajatoimisto, jonka nimi päättyy O-kirjaimeen ja sieltä tulee CO. Te tiedätte ketä mun asianajaja. Puolustuslakiasianajaja Miikka Hakanen. Turun seudun oikeusaputoimisto puolustusasianajaja. You can't do no shit to me. You can't even touch me. Let's be honest. Let's be frankly honest. When it comes down to you police, guess what? I'm fucking above the fucking law. And guess what? You cannot put me in your fucking jail. No way, no fucking way. No freaking way. That's not gonna happen. Ain't gonna happen. And you can stop spreading your malicious and vicious evil lies, your propaganda about me. Suomeksi in Finnish. Pieni toivomus. Lopettakaa jauhamassa sitä paskaa ja niitä valheita, propagandaa. Te ette saa mua vankilaa, ette millään hirveellä, ettekä millään hinnalla. Sellaista rahasummaakaan ei ole edes olemassa, että niin tulisi käymään. Mä sanon se jo valmiiksi. Te tuutte näkee, jos joku tän häviää, Suomen valtio, Turun kaupunki, Turun poliisi, Suomen koko poliisi, KRP. Tunkekaa perseeseen ne koko vitun KRP. Siinä on mun vastaus. Tää vitu CSI, Miami, FBI, CIA, ei te kuvittele, että oikein olevan. Niin ei tuu tapahtuu. Toivottavasti te tajuatte todellisuuden. Voisitte lopettaa jauhamasta ja propagandista paskanne musta. Ja lopettaa jauhamasta niitä ainaisia valheitanne musta. Mä ikinä tuu joutu vankilaan. Tää kertaa tää oikeudenkäynti käydään sodita ihan loppuasti. Mä puolustaudun niin juridisesti kuin lain silmissä. Ja puolustan itteni ja mun mainet.
senkin vittu assholes, fucking assholes, paski